Siinä on aamuavvas. 540 grammaa. Taas kerran komia kala. Tuossa on viehe. Mikado Furio 5 senttiä. Joo. Meikäläinen on tässä karikolla semmosella karikolla siinä 1-4 metriä vettä. Elikkä ahven löytyy nyt, ja se monesti tämmöiselle karikolle ja luodolle nyt keväällä, niin se isompi ahven niin nousoo tämmöisiin paikkoihin. Ja sitten kannattaa koettaa myös kaislikon reunalta ihan matalilta, vaikka metri vettä, niin kannattaa kokeilla. Ja pienet koot on nyt, elikkä 3 sentin orka on yhdessä vavassa mulla. Ja kirpun vapaa on tässä. Ikipilikinttään tehty. Suosittelen näitä vapoja. Niitä löytyy verkkokaupasta. Sitten on Jasun vapaa. Siinä mulla on 5 sentin Furio. Ja toinen Jasun vapaa ja siinä on 5 sentin Saira. Elikkä eniten minä olen nyt isoja kaloja saanut sillä 5 sentin koolla, että moneskos puolen kilon ylitys se olikaan tänään. Viime viikolla tuli 2 tai 3 yli puolen kilon ylitystä. Ainakin 3, nyt tuli tänä aamuna 1. Ja aikaisin aamulla, eli se oli siinä ennen 7, kun minä sain sen puoli kiloa. Eli jäällä kannattaa olla aikaisin. Viimeistään 6 jo. Ja siitä vaan lähtee ja raahalliset tekniikat pättee edelleen sille ahvenelle, että jos katsottaa ja tässä on 3,6 nyt vettä, niin lähdetään ihan raahallisesti laskemaan sitä jikiä. Aloitetta ihan jääkanne alta. Ja nyt mulla on jiki tuolla 1,3 metrissä. Sitäkin ylempää voi koettaa, että minä nyt aloitan tuosta ja oikeastaan minä en tiedä, alakku voi tehdä pari tuommoista houkutusvettoa ja oi kahtokkei mikä kyllykkä tuli. Siinä näette tuossa tekniikka ja mitenkä se tekniikka toimii. Mitenkä se tekniikka toimii ja 5 sentin Saira otti Fire Tiger värriä ja komia aaven tuossa. Siitä tekniikka toimii ja elikkä se oli nyt kerratta vielä. 3,6 metriä vettä. Kalaa löi 1,3 metristä. Elikkä todella ylhäältä. Ja tässä tullaan monella se, kun ei malteta. Minä on tätä toistan aina, että maltti on valttia, että ei lasketa sinne. Nyt jos minä olisin laskenut tämän vieheen suoraan sinne pohjaan, se kala olisi jäänyt sinne välivetteen, se ylös. Se todella harvoin tekee sen, että se lähtee ahve hakemaan sitä viehettä ylhäältä alaspäin. Vaan se ottaa aina allalta ylöspäin. Siitä vaan rauhallisesti ja se ei pysynyt, mutta tuo ei ollut kovin iso. Se pienempi kaveri oli. Nyt otti. Furio otti, ei ollut iso. Ei ollut iso kaveri. Joo, katsotaan tuossa päiväsaalis ja kello aamu 6 ja 10 välillä oli niinku se paras hetki. Että iso on 0,5 kiloa ja
puoli kiloa ja 400 ja ihan hyvän kokoista mötköä onkella. Orkallakin tuli, sitten saarella 5-senttisellä ja furiolla 5-senttisellä. Isommat tuli saarella ja furiolla nyt tänä päivänä. Semmonen setti sieltä tällä kertaa. vkstore.fi